täällä niin 16 erilaista pikkutainta asiakkaille, puutarhoille, jatkokasvatukseen. Tässä näkyy just taustalla marketat. Ja juurtumisaikahan näillä on niin keskimäärin 4 viikkoa, joilla on hieman pitempi ja joilla on lyhempi. Ja kokonaismäärähän on kaikki mukaan lukien 5 miljoonaa. Ja asiakaskunta on niin tarhurit ympäri Suomea. Tänä vuonna materiaali on ollut erinomaisen hyvää. Juurtuminen on ollut liki 100%, eikä ollut paljon mitään homeita ja muita ongelmia ja tuholaisvapaata. Ollaan oltu tyytyväisiä. Ruusupekonia juurrutetaan näissä teltoissa, jihvyissä. Pidetään pari viikkoa telttaa kiinni. Sitten aletaan raottamaan sitä ja taimi on sitten valmis 6-7 viikkoisena riippuen lajikkeesta. Tämä on vielä hiukan enemmän aikaa kuin pelarkonia. Tässä on nyt 5-viikkoinen taimi, joten täällä on jo juurta aika paljon ja annetaan vielä 1 viikko kasvaa, niin silloin on toimitus valmis. Nämä ledit on tässä nyt ollut ekaa vuotta yhden talven käytössä ja olen nämä ihan hyvin toiminut. Kyllä mä pidän näitä jossain määrin parempana kuin noita entisiä suurpanenatriumlampuja. Jotkut sandpaulia mä saan kukkiin tosi tasaisesti ja kukissa on erittäin hyvä väri ja niissä on hyvä kesto. Viherkasvien kasvu on semmoista tiivistä tanakkaa ja hyvä väri tulee. Ja kaikin puolin tyytyväinen olen kyllä. Tässä on aasinkorva, että me ollaan näitä viherkasvoja tehty. Niin tällä tontilla jo yli 10 vuotta ja näiden sesongit on meillä sillain, että heinäkuusta syyskuun loppuun ja sitten tammikuusta maaliskuulle. Ne on ne 2 sesonkia. Että orvokkia me tehdään kahdenlaista, niin tehdään amppeleihin ja tuohon kulhoon, joka tuolla näkyy. Ja näitä meille tulee 2 erässä ja äitienpäivän seutuun näistä lähtee viimeiset ja ensimmäiset lähtee tuolla viikolle 15. Krisanteemi on meillä semmoinen kasvi ollut aina, mikä on niin kuin ympärivuotinen ja se on ollut pitänyt pintansa hyvin. Siinä on niin useita kymmeniä eri lajikkeita ja erilaisia. Nykyään on vähän trendi ollut se, että kerrottukukkaset on lyönyt itsensä nyt takaisin lävitse ja sitten näitä kakkaroita on ollut nyt vähän vähemmän. Ja näitä tehdään meillä niin ympäri vuoden, että oikeastaan ainoa tuotantokatkos, milloin ei valmistavaraa ole, niin on tuolta marraskuulta niin tammikuun loppu. Taloruusua, että tavallista äitienpäiväruusua kasvatuksessa. Nämä juuret tulee meille viikolla 1, milloin aletaan ruukuttaa, ja viimeiset on ruukutettu viikolla 6. Ja täällä ne on kylmässä 0-5 astetta, ne hitaasti juurtuu. Täällä tekee juuret ja alkaa versomaan. Ja viikolla 10, niin näitä aletaan siirtää sitten lämpöiseen.